koska hakkaminen on thugien elämän tapa. En taju miksi ihmisjengi pistää suoneen ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. En äly mitä järki siinä oikein on. Vois vaan kuulee depadella, ei kiella vähän aikaa. Ei siin oo mitään tekaa varsinkaan kun jengi vaan daja. Mut ei pitää varmaan kukaan muu mun ikäinen snaija tappu. Jos joku ottaa tän kriittisesti, miks ne kettyy tai hikisiä huumeita? Aftamini, heroini, marihuana ja speedi. Ja miks ne vetää sitä säkkää? Miten kasvu lyhentyy pikku pätkää? Nipputtu 2 miljardia aivosolu. Miten muksia vaija? Kyl niin toru, mut se vaan kinuutta New York koru. Maailma on paha ja New York on se nappa. Siellä ei sanota älä tapa, koska hakkaminen on thugien elämän tapa. En taju miksi ihmisjengi pistää suoneen ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. En taju miksi ihmisjengi pistää suoneen ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. En äly mitä järki siinä oikein on. Vois vaan kuulee depadella, ei kiella vähän aikaa. Ei siin oo mitään tekaa varsinkaan kun jengi vaan daja. Mut ei pitää varmaan kukaan muu